Joo, eli hyvää huomenta vaan kaikille minunkin puolestani, että ollaan täällä THL:stä RAI-tiimistä ollaan ja tullaan. Ja on mukava olla täällä tänään ja näin päästään johdattamaan aiheeseen heti tässä. Ja tuossa otsikossakin selkeästi se, että ydin, että mistä nyt lähdetään puhumaan, eli se asiakas siinä keskiössä. Eli tuliko asiakkaalle hyvä mieli? Ja siihen tietystä näkökulmasta nyt tässä sitten lähdetään syventymään. Tässä nyt sitten, mitä olen tällainen niin kuin kolmikohtaisesti tätä nyt tässä lähestynyt, niin hieman tiivistetysti ja lyhyesti aluksi tästä, että ikä ja hyvä mieli, tällä, että miten se nyt suunnilleen tästä nyt voidaan sanoa miten se asia niin kuin näin menee. Ja iän myötä. Ja sitten vähän tästä yleisestä, että kun on paljon ollut puhetta, niin kuin hyvin tiedätte lehdistössä ja ihan muuallakin työpaikalla joka puolella, että millaista se hoito on, miten tyytyväisiä siihen ollaan, niin siitä pieni tiivistelmä, että mitä meidän THL:ssä, kun ollaan tehty tiettyjä asiakastyytyväisyystutkimuksia, niin miltä ne luvut siellä on näyttänyt ja eri puolilla kysytään eri näiltä ihmisryhmiltä, niin miltä ne luvut näyttää. Ja sitten tavallaan se yksi iso pihvi tässä sitten sen jälkeen, niin mennään ihan meidän näihin aineistoihin, mitä tekin, kun te työtä teette ja täydätte näitä RAI-lomakkeita ja vastaavia, mistä sitten me saadaan tätä tietoa ja aineistoa, niin miten sitten sitä hyödyntämällä, niin sieltä kun nousee asioita, niin miten sitä sitten voidaan tämän hyvän mielen kannalta niin kuin katsoa erään tämmöisen näkökulman kannalta, miten sitä voi lähestyä ja katsoa ja miettiä sitten tätä asiaa. Niin tällaista tänään. Ja nyt sitten ihan ensin tämmöistä hyvin yleistä tähän liittyen, niin kuin äsken sanoin, niin siis nämähän on vanhan viisauden mukaan ja uuden viisauden mukaan ja kaiken mahdollisen viisauden mukaan, niin näin se niin kuin menee, että tämä henkinen puoli ja fyysinen puoli, mikä ihmisessä on, niin ne on selkeästi toisiinsa vaikuttavia komponentteja. Et jos me hyvinvointia ajatellaan, niin tämän WHO:n kansainvälisen terveysjärjestön määritelmän mukaan, joka on jo vanha ja pitkään ollut voimassa, niin hyvinvointi ja terveys on yhtä kuin, että siinä on tämä henkinen ulottuvuus, sitten ruumiillinen ja fyysinen ulottuvuus ja sitten tämä sosiaalinen ulottuvuus. Tässä ei sitä sosiaalista puolta nyt tuossa on erikseen mainittu, mutta että tavallaan nämä kolme komponenttia yhdessä sitten muodostaa sen ihmisen hyvinvoinnin. Ja todella sitten se, että tuossa ne ei sillä lailla aukottomasti todellakaan ennusta toisiaan, koska tässä, minkä on sitten tuossa seuraavaksi listannut, niin ihminen sopeutuu, ihminen on todella loistava sopeutumaan erilaisiin elämäntilanteisiin, että etenkin jos pikkuhiljaa tapahtuu muutoksia, niin kuin iän myötä polvet ei enää toimi niin hyvin, selkä ei ehkä enää niin hyvin taivu ja se satasen juoksu, niin ei ihan pysty usein Bolttia enää haastamaan, niin se kun tapahtuu pikkuhiljaa, niin tavallaan se tapahtuu myös hyvin sellainen huomaamatta, että tavallaan, että näin nyt se asiantila on, ja tällä mennään, ja tavallaan se hyvinvoinnin taso, vaikka se fyysinen hyvinvointi tietyllä lailla sen tila saattaa hiljalleen heikentyä, niin siinä silti se henkinen hyvinvointi voi hyvinkin pysyä vakana, yleensä pysyykin, ihmisellä pysyy, koska ihminen siihen tilanteeseen sen mukaan sopeutuu, ja todellakin sen pitäisikin olla niin, ja voikin olla niin, ja monesti onkin niin, että hyvä mieli voi, ja sen pitäisi säilyä läpi elämän. Ja itse sanoisin jopa niin, että tämä hyvä mieli on tässä se kaikista olennaisin, kaikista keskeisin komponentti, nimenomaan siitä syystä, että tavallaan moni sen hyväksyy, sen ajatuksen, että iän myötä todella niin fyysinen kunto pikkuhiljaa se lähtee heikkenemään ja sillä mennään. Ihan kaikkeen ei pysty kuin kaksikymppisenä, mutta sillä ei voi mitään. Mutta tavallaan jos ajatellaan näin päin, että se olisi jotenkin ok, että henkinen hyvinvointi laskee niin kuin iän myötä, että okei, nyt kaikki tuntuu niin kuin ikävältä ja mistään ei tule mitään ja
joka päivä ottaa päähän, niin se ei ole semmoinen, että näin se nyt elämä on ja tällä mennään ja tällä ei voi mitään. Se ei ollenkaan ole niin kuin ok, että tavallaan, että olen kuin, niin kuin nuori gaselli, mutta päähän ottaa niin mahdottomasti joka ikinen päivä ja mikä ei ole kivaa, niin se ei todellakaan ole semmoinen, minkä mukaan ihmiset ajattelisivat, että näin voidaan mennä, mutta toisinpäin tavallaan on hyvinkin mahdollista, että voi olla, että tulee toimintakyvyn rajoitteita, just niin kuin sanoin, että polvet ei toimi ja muut siitä huolimatta, niin minähän menen niin kuin ennenkin, tämä ei minua estä ja sitä mennään viipotetaan paikassa toiseen, niin se on niin kuin täysin mahdollista ja sitä tapahtuu. Ja sen takia todella niin tämän hyvän mielen itse nostaisin ja niin kuin luossa moni muukin, että se on se kaiken ydin siinä, mistä niin kuin ei voitaisi tinkiä, että se pitäisi pysyä siinä hyvällä tasolla. Ja sitten todella tämä viimeinen, tämähän on se ihan tieteellinenkin viisaus, että tavallaan, että kun sen itsensä tavallaan tuntee, kuka minä olen, missä minä olen ja mitkä on tavallaan ne voimavarat, mitkä käytössä on, ja sen sapluunan oma päässään niin kuin hyväksyy ja käsittelee, niin siitä se hyvä mieli sitten loppujen lopuksi kumpuaa meille jokaiselle. Tämä tämmöinen yleinen tiivistelmä tässä, ja todellakin se, että voisi sanoa, että mitä yhteyttä on hyvällä mielellä ja iällä, niin periaatteessa, etenkin jos mennään sinne sitten 65+, 75+, niin periaatteessa ei pitäisi olla tietyllä tavalla yhtään mitään, että oli nuori tai vanha, niin hyvää mieleen on täysi mahdollisuus. Onneksi näin. Niin, sitten tämä, joka voitaisiin ottaa tähän väliin, kun tässä nyt todella oli näitä kyselyitä tässä, tämä skriinio, mihin voi näitä kommentteja laittaa, niin jos nyt menette sinne katsomaan, niin tässä tämmöinen alkujohdanto tässä, missä olisi niin kuin hyvä niin kuin tietää, jos teillä on ne laitteet auki, ainakin osalla pääsette tuohon osoitteeseen, että miten te niin kuin näette, kun te siellä työtä teette, sekä täällä paikan päällä että ne, jotka etänä on paikalla, niin onko teidän mielestänne niin kuin nykypäivänä tämän kaiken puheen jälkeen ja lehtijuttujen jälkeen ja muuta, niin mikä on se poikkileikkaus tästä meidän porukasta täällä tänään, että onko siellä asiakkaalle hyvä mieli vai eikö siellä ole, että missä niin kuin oikeasti tällä hetkellä ollaan. Ja todella tuolla on toi asteikko, että lähes aina, eli se kaikista optimaalisin tilanne ja sitten tuolla alhaalla se kaikista heikoin tilanne, että eipä juuri koskaan, niin katsotaan tässä pikkuhiljaa, miten tilanne tässä kehittyy. Annetaan tässä olla näköjään 90 ihmistä tällä hetkellä on jollakin lailla siellä langoilla, että nyt sitten haastetaan tietenkin niin, että jos lukemaan tuossa noin monta kymmentä, niin siellä sitten myös iso osa vastaa tähän kyselyyn, niin saadaan hyvät luvut tuo. Mutta palataan siihen kohta uudestaan katsomaan sitä, että missä niin kuin sen suhteen mennään ja jatketaan tässä sitten eteenpäin. Täytyy vaan itsellekin pistää muistipaikalle, että muistaa myös palata sinne, että ei innostu liikaa nyt tästä omasta asiasta. Niin, nyt mennään sitten tähän, että mitä meidän luvut nyt näyttää tässä, niin meillä on tehty tämmöinen asiakkaan laatututkimus ikäihmisillä. Vuonna 2015 tämä aineisto on koottu. Siellä oli 2940 asiakasta, 2340 omaista ja paljon sitten hoitajia. Niin tästä yhteenvetona voisi sanoa sen, että tässä oli siis kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon hyvin, hyvin kattavasti monella puolelta asiakkaita, niin siellä on tämä, mikä toistuu oikeastaan joka puolella maailmallakin ja Suomessakin, niin tässä se ei ollut valtavan iso se ero, mutta säännöllisesti menee näin, niin kuin lähestulkoon voi sanoa, että aina, että kun asiakkaalta kysytään, niin se vähän vaihtelee kuinka paljon, mutta aina voi sanoa, että he on jonkin verran tyytyväisempiä siihen hoitoon kuin mitä sitten on omaiset tai mitä hoitajat itse, kun heiltä kysytään, että minkä tasosta se hoito on. Ja kokonaisuutena niin se taso, tietenkin siellä on vaihtelua, mutta kokonaisuutena keskiarvona niin ollaan aika niin kuin hyvän puolella, kun heiltä,
heiltä kysytään, asiakkaalta ja oikeastaan kaikilta. Ja todella niin sitten pieni ero, ei kauhean iso, hyvin niin kuin semmoinen, on niin, että sen huomaa, mutta ei mikään todellakaan iso ja huomattava, niin että ympärivuorokautisessa niin on pikkasen vähemmän sitä tyytyväisyyttä kuin sen siellä kotihoidossa. Mutta että ne on hyvin niin kuin samansuuntaisia, ei ole mitään sellaista wow-efektiä, että mitäs niin kuin tämä on, vaan hyvin samoilla linjoilla ollaan tuossa noin, mitä siellä on. Mutta sitten todellakin tämä oli tehty siis 2015, niin voidaan aina kysyä, sehän on sitten se olennainen kysymys, että mikä se suunta on. Että onko se vakaa, heikkeneekö se, meneekö se sitten kenties semmoiseen suuntaan, että laatu nousee asiakkaiden mielestä vai mihin mennään, niin sen takia näitä pitää sitten toistaa tasaisin väliajoin, että saadaan sitten sieltä sitä aikasarjoja, että miten se menee sitten ajan myötä, ja siitä voidaan sitten tehdä päätelmä, että jos se laskee kuin lehmän häntä, niin siihen pitää tietenkin sitten kiinnittää todella paljon huomiota. Näin nyt ei onneksi ole käsittääkseni ollut, mutta näitä etenkin näitä laajoja asiakaskyselyitä ei myöskään ole tehty semmoisia, mitä nyt olisi julkistettu isona aineistona, niin läheskään niin paljon kuin pitäisi olla paikallisesti. Tiedän toki, että näitä tehdään, hyvin monessa paikassa tehdään, mutta todellakaan niitä ei sillä tavalla niin kuin isoina kokonaisuuksina ei tuoda julkisuuteen, jolloin se ison kuvan saaminen jää niin tavallaan syntymättä, mikä on vähän sääli, mutta senkin kanssa töitä tehdään, että näitä, että se on käsittääkseni ministeriön STM:nkin tahtotila, että tähän panostetaan jatkossa erityisesti enemmän tähän, että saataisiin valtakunnallisesti semmoista asiakastyytyväisyysdataa saataville, että miten se oikeasti menee sitten vuosi vuodelta ja mikä se kehityssuunta on. Mutta nyt sitten, jos palataan siihen äskeiseen kyselyyn vähän katsomaan, että kuinka moni on vastannut ja miltä se näyttää, jos saataisiin siitä vähän isompaa kuvaa. No niin, siellä alkaa olla jo melkein 50 vastausta, niin tässä on aika mielenkiintoinen kuva tässä tulee, että ilmeisesti teidän mielestä niin kuin suunnilleen niin se näyttää siltä, että se on vähän niin kuin tämmöinen nojaa-linja on aika lailla semmoinen voitolla oleva, että kyllähän se tässä menee, että ei kauheasti niin kuin sellainen jippii huutoja, mutta että kyllä tällä niin kuin voidaan mennä, jos sitä asiakkaan hyvää mieltä ajatellaan, että pärjäilee, mutta ei niin kuin semmoista varsinaista niin kuin ylintä iloa. No nyt sieltä lähti sitten nousemaan tuokin palkki tuossa, kun tästä kun puhuttiin, hyvä näin, tilanne lähti tasottumaan, että hyvä näin. Eli selkeästi löytyy näitäkin, että tässäkin tietenkin voidaan miettiä, että oliko aluksi innokkaampia vastaamaan ne, jotka näki siellä ehkä ei niin positiivisena asiana. Tämä on aina se ydinkysymys näissä tutkimuksissakin, se, että kuka vastaa, valikoitumisefekti, että jos kaikilla on mahdollisuus vastata, niin onko joku syy, mikä erityisesti vaikuttaa siihen, että miksi tietty henkilö vastaa tai jättää vastaamatta, niin tässä erityisesti myös se, että jos katsottiin tuossa, että kuinka monta henkilöä on vastannut ja kuinka monta täällä on paikalla, niin ihan just teillekin niin kuin miettimiseksi tavallaan se, että miksi juuri ne henkilöt on vastannut, jotka on vastannut, läheskään kaikki ei ole vastannut, ja tätä joutuu aina tutkimuksissakin aina miettimään, että vaikuttaako tämä tulokseen, että vääristääkö se sitä jollakin lailla, että onko ne jotain tiettyä mieltä ne, jotka jättää vastaamatta, tai ne, jotka vastaa, että edustaako ne kaikkien mielipidettä, vai onko jostain syystä tietyn mielipiteen omaavat, näkemyksen omaavat, niin vastaako ne aktiivisemmin kuin jotkut toiset. Se on hankala kysymys selvittää, mutta se on aina pidettävä mielessä, jos saadaan sellainen vastausosuus, että se ei ole todellakaan lähellä sitä 100, eli niin, että jokainen olisi vastannut. Se on haaste näissä kaikissa. Sen takia se, että mitä useampi saadaan mukaan kaikessa työssä ja tutkimuksessa, niin on aina se, olisi niitä avaintekijöitä. Mutta joo, tämä on ihan tämmöinen, että selkeästi nähdään se, että kehitettävää siis on. Se on aika selkeä tämmöinen viesti, mikä tässä nousee. Että ei olla tuolla onneksi tuolla kahdessa huonoimmassa tasossa, mutta ei myöskään olla tuolla kahdessa ylimmässä niin kuin selkeästi, jotenka suuntaa ylöspäin selkeästi on mahdollisuus päästä ja pitäisi päästä paljon. No niin, mennäänpä sitten takaisin tuohon. Niin, joo, ja todella sitten, että jos tässä välilläkin tulee jotain
jotain tuota kommentoitavaa, niin voi jos on jotakin tämmöisiä kysymyksiä, niin tuonne viestiseinälle etenkin laittakaa ihmeessä sinne. Sieltä on hyvin kätevä poimia, jos tulee hyviä keskeisiä kysymyksiä, niin sieltä pystytään sitten nostamaan ja käsittelemään niitä kysymyksiä. Jos tulee, niin laittakaa sinne ihmeessä, jos on jotakin, mitä haluatte käydä läpi. Niin, nyt sitten mennään tähän, että kun täällä ollaan tätä RAI-tietoa, tekin olette sen kanssa tekemisissä, täytätte lomakkeita, kysytte asiakkaalta kaiken näköisiä kysymyksiä ja täytätte niitä myös itse, niin miksi sitä tehdään, mitä hyötyä siitä on, niin tätä aina halutaan me tuoda täällä esille. Siitä on hyvin paljon hyötyä, sitä käytetään monessa paikassa. Tässä tuodaan nyt esille taas yksi esimerkki, siis ne, jotka teidän yksiköistä ja organisaatiossa on tässä yhteisrahoitteisessa toiminnassa mukana, niin jos ei ole, niin kysykää ihmeessä, miksi eivät ole, kannattaa olla, suosittelen vahvasti, saa tämmöisiä hyviä tietokantoja muun muassa käyttöönsä, niin tämä on ihan otettu sieltä meidän THL:n tiimin sivuilta näistä tietokannoista, jossa todellakin niin siellä on laaja vertailutietokanta saatavilla, erinäistä tietoa siitä tiedosta, minkä te olette tuottaneet ja mikä on sitten tallennettu tänne tietokantoihin. Ja sitten kun tämä teema on hyvä mieli, niin se kysymys, että onko meidän asiakkaalla hyvä mieli, niin lähdin tätä lähestymään sillä tavalla vähän niin kuin teidän näkökulmasta, jos te teette sitä työtä ja mietitte siellä, että miten meidän yksikössä menee, onko meidän yksikkö samanlainen, toisenlainen, mikä se asia nyt sitten onkaan tässä. Olen yhden asian poiminut esiin, mutta niitä on tietenkin hyvin monta näkökulmaa, mitä voi ottaa. Mutta miten meidän yksiköllä menee suhteessa muihin, niin se mietityttää aika monta. Te juttelette myös, te tunnette saman alan ihmisiä toisissa kaupungeissa, saman kaupungin sisällä, mietitään näitä samoja asioita, niin mitä vastauksia niihin voidaan antaa, minkälaista isoa kuvaa voidaan saada. Niin jokaisessa yksikössä teillä on joku henkilö, ainakin jolla nämä tunnukset näihin tietokantoihin on, niin sieltä voi sitten näitä tietoja kysellä, jos ei muuta kautta niitä sitten saa tietoonsa, niin ja siellä työpaikalla voi käydä sitä keskustelua todellakin, että tätä tuodaan tässä esille, että tämmöistä täältä löytyy. Niin mitä tein, niin menin sinne tietokantaan, en nyt sitä nimeltä mainitse, mikä se nyt on, koska se ei sinänsä ole tässä niin olennaista, mutta valitsin ihan aidon oikean yksikön sieltä niin sanotusti meidän yksiköksi. Ja valitsin sen nyt, joita siellä on eniten näitä niin sanottuja keskikokoisia yksikköjä, eli missä on 20-60 asiakasta, niitä oli muutama sata kotihoidon puolelta, etenkin koska se hyvä mieli ja tämä vastaava, niin se on tavallaan tässä kätevintä ottaa se sieltä kotihoidosta, etenkin koska kotihoidosta on puhuttu kaikista eniten tässä viime aikoina. Se on noin tuommoinen 35 asiakkaan yksikkö, se viimeisin data, joka oli saatavilla, otin siitä sen. Ja siellä on semmoinen indikaattori, löytyy kuin alavireinen mieliala, ja näyttää sen valossa siltä, että 26% yksikön asiakkaasta niin kuin täyttää sen määritelmät, että heillä on alavireinen mieliala, jolloin nousee tavallaan se kysymys, että mitä tästä luvusta pitäisi ajatella. Onko tämä niin kuin ok, eikö se ole ok, miten niin kuin muualla, missä me niin kuin ollaan tämän asian suhteen. Ja tässä mä oon viimeiseksi tähän laittanut siis hyvin olennaisen kysymyksen tämän asian suhteen, kun näitä lukuja miettii, niin tavallaan, että oli se luku mikä tahansa, niin tavallaan taas se näkökulma miettiminen, että voi olla, kun katsotaan yli ajan, että vaikka se olisi korkea se luku, niin jos ihmiset tulee sisälle, asiakkaat tulee sisälle vaikkapa niin, että niistä valtaosa niillä on tämmöinen alavireinen mieliala vaikkapa joka toisella, ja nyt sitten on joka neljännellä, niin sehän onkin tavallaan ollaan tehty hyvää työtä, että sieltä 50 ollaan saatu laskettua se tuonne 26. Silloin sanoo, että wow, että tämä on mennyt hyvin. Toisaalta sitten on mahdollista, että sinne ei tapahtunut tämä toinen vaihtoehto oikein mitään, eli että ne on tullut sisälle niin kuin hoitoyksikköön asiakkaiksi, ja se luku silloin aluksi mitattuna niin on suunnilleen sama, mitä se nyt on, eli siellä ei ole suurta muutosta mihinkään suuntaan, se on myös mahdollista. Tai sitten on myös se kolmas vaihtoehto, että asiakkaat tulee sinne niin, että kellään ei oikein ole alavireinen mieliala, sitten on ollut asiakkaana jonkun aikaa ja luku pompsahtaakin tuonne 26. No se on hyvin toisenlainen tilanne kuin nämä,
nämä kaksi muuta. Eli tavallaan, että sen aikanäkökulman huomioon siihen, mitä on ollut ennen ja mitä on nyt, niin se vaikuttaa hyvin paljon myös siihen nykytilanteen tulkintaan, että mitä tästä pitäisi ajatella. Tämän haluan niin kuin voimakkaasti tässä nostaa esille, että sitä ei tuolta sitä yksittäisen asiakkaan tilannetta tuolta datoista saa niin kuin sillä helposti näistä tietokannasta, tai ei saakaan nostettua esille, mutta te kun siellä sitä työtä teette, niin siis miettikää sitä, että ei pelkästään sitä, mitä on nyt, vaan mitä on ollut ennen, miten tähän on päädytty, millaista polkua pitkin. Se on niin kuin aivan olennainen sen kannalta, kun sitten sitä nykytilannetta lähdetään miettimään ja tulevaisuutta, että mihin suuntaan mahdollisesti pitäisi mennä. Etenkin jos se tilanne on toi ensimmäinen, nimenomaan se, että ollaan tuossa 26, mutta ollaan oltu aikaisemmin siellä vielä ylempänä, ne asiakkaat on tullut sinne todella niin kuin huonolla mielellä, niin silloin voidaan oikeastaan taputtaa selkää, että ollaan se saatu tuohon lukemaan. Koska todellakin, kun tämä yksikkö, minkä tuolta poimin, niin todellakin niin niitä keskikokoisia kotihoidon yksiköitä, siellä oli 326 ympäri Suomen maata, niin huomattiin, että se oli 11, siis 326 joukossa on 11 toi 26, eli se on hyvin ylhäällä siellä. Ei todellakaan siellä niin kuin vähiten alavireistä mielialaa olevia joukossa, vaan todella siellä kärkipäässä. Niin sitten just se kysymys, että mitäs nyt, miten muualla menee, mitä me tämän RAI-tiedon valossa, mitä me voidaan katsoa, miten muilla menee, niin lähdetään katsomaan sitä, että millaisia muita yksiköitä on, miten me suhtaudutaan niihin, ja miten lähdin nyt itse tätä tekemään, tässäkin on monta tapaa tehdä se, mutta todellakin, mistä meillä, todellakin kun meillä on ylempänä kuin se muilla, niin mistä me voidaan ottaa oppia, niin katsotaan niitä yksiköitä, missä selkeästi se luku ja osuus on matalampi. Ja nyt sitten katsoin vähän sitä, että mitä ne luvut on, mistä saadaan semmoinen, ettei siellä nyt liikaa putoa heti aluksi pois, niin otin tuonne tuommoisen leikkauskohdan kuin 11 tai vähemmän, niin että niistä meillä selkeästi voi olla jotain opittavaa, että mikä siellä on toisin, miksi siellä se osuus on noin paljon matalampi, katsotaan mitä siinä mahdollisesti on nähtävissä. Eli siihen vedetään se raja, ja sitten lähdetään miettimään siis sitä niin tavallaan, että tämähän on sitä käytäväkeskustelua, työpaikkakeskustelua, ihmiset juttelee keskenään, ai teillä on 13, meillä on 35 ja onpas teillä niin kuin huonommin tai paremmin kuin meillä, tätä keskusteluhan käydään, mutta sitten pitäisi aina miettiä sitä, että mitkä on ne olosuhteet, minkälainen on se asiakaskunta, mistä he tulee, voidaanko oikeasti, onko he samalla viivalla ne kaksi yksikköä, vaikka ne luvut vaihtelee, niin onko ne olosuhteet, onko taustat, onko kaikki lähtökohdat samanlaiset. Ja sitten vasta kun on, niin voidaan ihan sitten todella niin kuin kunnollisesti niin sanotusti reilusti alkaa sitten vertailemaan ja katsomaan, että mikäs täällä nyt sitten on täällä pinnan alla se selittävä tekijä. Niin, eli lähdetään tekemään niin, että ne yksiköt, jotka selkeästi on erilaisia kuin meidän yksikkö, niin otetaan pois sieltä niin, että meillä sitten on tämä ne ei ole liian erilaisia meidän yksikön kanssa, ja sellaisten tietojen suhteen, jotka selkeästi voi niin kuin on samalla yhteydessä myös siihen mielialaan ja voi selittää sitä, että saadaan samankaltaisemmat asiakaskunnat. Ja tässä siis lähdettiin liikkeelle. Tässä ei ole yhtä oikeaa vastausta, miten tämä tehdään, mutta tässä tämä polku, mitä kuka tahansa teistä voi tehdä tai teidän yksikössä voitaisiin tehdä, niin tässä käydään niin kuin yksitellen nyt läpi sellaisia asioita, mitkä mahdollisesti voi vaikuttaa. Niin tässä on tämmöinen ensimmäinen, mistä lähdin liikkeelle, siis arkisuoriutuminen, perustoiminnat. Meidän yksikössä, joka tässä valittiin, niin se on hyvinkin matalaa tasoa. Tietenkin kun kotihoidossa ollaan, niin ei ole mikään ihme, mutta silti se on sielläkin kohtalaisen alhainen, eli 0,7. Eli siellä on jotain, mutta ei juurikaan. Niin sen takia tässä taas hieman aineistoa katsoin, niin tein tuonne semmoisen rajauksen, mikä pudotti sieltä jonkin verran pois, että AD:llä on pienempi kuin 1,5, niin otetaan mukaan tuohon, ne on suunnilleen samalla viivalla. Sen takia, että se pyöristyy sitten, kun se on 1,4 tai jotain sinne ykköseen, niin ihan niin kuin tuo 0,7, niin ne on siellä noin yksi tai sen ympärissä se on suunnilleen niin kuin samankaltaista, niin lähdin sieltä siis sitä ottamaan. Eli toisin sanoen se, että 0,7 on se, että siellä ei juurikaan ole
ole mitään tai jotain pienehköä, niin tässä nyt sitten saadaan semmoinen porukka sen ulottuvuuden suhteen. Sitten sieltä putoaa osa niistä yksiköistä pois, mutta se ei tietenkään vielä sitten riitä mihinkään kattavaan tasaamiseen vielä, mutta tietenkin yksi merkittävä asia on toi kognitiivinen suoriutuminen, CPS siellä, eli miten se pääkoppa toimii, ajattelu ja muu vastaava, onko siellä heikentymistä. No, meidän lukema on 1,9, eli siellä selkeästi jo on jotain, se ei ole nolla eikä ykköstä, vaan se on kakkosta, eli ei olla ihan siellä, että ei ole yhtään mitään tasolla, niin kuin tuon ADL:n suhteen, arkisuoriutumisen suhteen. Jotenka mitä nyt tässä nyt lähdin siis katsomaan, että selkeästi siellä ei siis voi olla, jos katsotaan, että ollaan reilusti samalla viivalla, niin siellä ei voisi olla semmoisia yksiköitä, joissa ei ole minkäännäköisiä kognition niin kuin heikentymiä. Se ei olisi niin kuin ihan reilua, koska näillä selkeästi, kun se on tasoa 1,9, niin suurimmalla osalla on jotakin. Niin otin tähän tämmöisen taas, että jotta ei mennä sitten taas menee liian pitkälle, niin laitoin tähän tämmöisen rajauksen, että sen täytyy olla tuossa 1,5 ja 2,5 välillä. Ja todella koko ajan katsoin vähän niin, että mikä se joukko on siellä, ne muut yksiköt. Että ei käy niin, että jos se laittaa väärin siihen, että liian tiukaksi, niin että kaikki putoaa pois, ei mitään jää jäljelle, niin siitäkään nyt ei kauheasti iloa sitten urkene, ellei sitten todellinen tilanne ole se, että meidän yksikkö jostain syystä olisi täysin poikkeuksellinen, että ei löydy yhtään muuta yksikköä, joka olisi samanlainen. Tässä nyt ei ollut niin, mutta periaatteessahan sehän on mahdollista myös, että jos joku hyvin tämmöinen pioneeri yksikkö, joka tekee hyvin muista poikkeavaa jotenkin sellaista kokeiluluontoista, että tehdäänpä nyt näin meillä ja kokeillaan, miten tämä menee, niin voihan olla niinkin, että on joku semmoinen hyvin niin kuin erikoinen poikkeusyksikkö, jossa on vaan tietynlaisia asiakkaita jostain syystä mietitty ja halutaan kokeilla, miten se menee, mutta onneksi tässä tapauksessa ei ole niin, niin päästään ihan hyvin eteenpäin. Mutta siis tuolla noin, että selkeästi, että siellä on jotakin kognition haasteita on, niin semmoiseen porukkaan nyt rajataan tuo, mutta ei todellakaan sieltä pahimmasta, vaikeimmasta päästä, vaan semmoista lievempää heikentymää keskiarvoista. Todella siellä vaihtelua on siis, mutta keskiarvoisesti niin ollaan tässä. Ja sitten ollaan päästy jo aika paljon niin kuin karsittua porukkaa, tasoitettu sitä. No, mutta sitten niin tässä näin, niin katson nyt vielä tämmöisen ulottuvuuden, mikä selkeästi voi sitten vaikuttaa. Tietenkin toi kognitio juuri, että miten se on, jos mennään vielä takaisin siihen, niin totta kai, että kun se on semmoista lievää heikentymää, sitä ymmärtää ihminen, että nyt kaikki ei välttämättä ihan ole sillä tasolla ihan täysin ongelmatonta, niin totta kai se voi siihen mielialaan juuri senkin takia vaikuttaa, että kun sen tiedostaa erityisen hyvin, että nyt on jotakin, ja miten siihen sitten ihminen sopeutuu, onnistuuko sopeutumaan hyvin vai heikommin, se on hyvin yksilöllistä, että miten sen asian kohtaa. Toisilla on siihen voimavaroja enemmän kuin toisilla, niin sitä on vaikea yleisluontoisesti sanoa, että miten hyvin se onnistuu. Se on, pitää tapauskohtaisesti katsoa. Mutta todella sitten tämä terveyden vakaus, eli tavallaan tämmöinen hauraus, niin sanotusti tämän asteikon mukaan meidän yksikössä on 1,1, eli siellä on nyt jotakin löytyy, mutta ei todellakaan ole asteikon kärkipäässä. Ymmärrettävästi, että yleensä tämmöisiä korkean CSin, eli toisin sanoen, että on tosi niin kuin semmoinen, että lähestyvä kuolema, kunto erittäin heikko, niin kuin hauras, niin niitä ei pääsääntöisesti kotihoidossa ole, niin se ymmärrettävästi on niin kuin matala, jotenka sen takia tätä ei tuolla toisesta niin kuin yläpäässä tarvinnut niin kuin rajoittaa, koska semmoisia yksiköitä siellä ei ollut, mutta koska tuossa selkeästi on niin kuin jotakin, että se ei ole nollaa, niin sen takia otin pois ne yksiköt, joissa se oli siellä lähestulkoon nollatasoa, että siellä ei ole yhtään mitään. Niin sen takia sielläkin taas pudotettiin sitten osa niistä yksiköistä pois, koska ne ei ollut ihan samanlaisia tämän meidän yksikön kanssa. No, sitten on tämä arkisuoriutuminen, tämä välinetoiminnot. Tämähän niin kuin varmaankin tiedätte, että tämä on se, missä jotain ongelmia, kun alkaa tulla, niin yksi ensimmäisistä ulottuvuuksista ja asioista ja mittareissa, jossa alkaa jotakin näkyä tyyliin puhelimen käyttö ja muut vastaavat, että siellä se ensimmäisten joukossa alkaa se heikentyminen näkyä,
että jotain apua tarvittaisiin ja sitä kautta sitten ajan myötä mahdollisesti muissa asioissa, niin se on 3,2 tuon asteikon mukaan, eli se on jo huomattavasti johtuen siitä syystä, niin kuin sanoin, että se on ensimmäinen ulottuvuus ja mittari, missä mikä heilahtaa, niin siellä on selkeästi enempää kuin nollaa tai ykköstä ja niin poispäin, niin senpä takia taas aineisto niin kuin huomioinen se, että se ei laita liian tiukalle eikä liian löysälle, puretaan joitain pois, mutta ei kuitenkaan kaikkia, jotakin sentään jää vielä jäljellekin, niin laitetaan tämmöinen asteikko tähän, että ei olla ihan siellä kärkipäässä, niin että se on niin kuin 4 alle ja sitten vähintään 2,5 tässä näin, että asteikot tietenkin aina mittarin mukaan vähän erilaisia, mutta kuitenkin näin, niin että nyt kun katsotaan, että ollaan tämän mukaan vielä menty, jos vielä katsotaan, mitä tässä on, niin perustoiminnossa suoriutuminen siis on nyt suunnilleen samanlaista, muistin kautta kognition toimiminen on siis suunnilleen samanlaisella tasolla, yhtä hyvää kautta heikkoa, mistä näkökulmassa haluaa katsoa, terveyden vakaus suunnilleen samanlainen, välinetoiminnot suunnilleen samanlaista, ollaan aika paljon jo niin kuin tässä, kun nämä kaikki ulottuvuudet ollaan katsottu, ne on suunnilleen niin kuin samanlaisia näiden yksiköiden välillä, kun siellä etsitään, että mistä me voitaisiin ottaa oppia, kun se lähtötilanne siis oli se, kun muistan vielä, että se, missä se on 11 tai vähemmän kuin meillä se oli se 26, niin me saadaan se, että okei, nämä on riittävän samanlaisia meidän yksin kanssa, näistä lähdetään katsomaan lähemmin, että mitäs ne on tehnyt toisin, miksi niillä on niin paljon matalampi se lukema. Niin, sitten vielä niin on muita tämmöisiä, nämä oli selkeästi tämmöisiä mittariulottuvuuksia, jotka siellä muodostuu, jotka teille luultavasti on jollakin tavalla tuttua, ja miten ne menee, mutta sitten on tämmöisiä niin kuin, tavallaan niin kuin demografisia tai ilmiöasioita muutamia, jotka monesti niin kuin vaikuttaa. Tässä niin kuin yksi selkein, kun katsotaan tätä masentunutta tai alakuloisuutta tässä näin, tätä tilannetta, niin sukupuoli vaikuttaa. Siis se on tämmöinen joka puolella maailmaa, myös Suomen maassa toistettu tulos, toistuu ihan jatkuvasti vuodesta toiseen olosuhteista riippumatta, niin syystä tai toisesta, niin se lukema on noin, että naisilla on noin tuplasti enemmän masentunutta mielialaa, siis esiintyvyys, kuin miehillä. Eli toisin sanoen tämän näkökulman kannalta, niin se kannattaa huomioida jollakin tavalla se, että mikä on se miesten ja naisten osuus siinä yksikössä, koska he saattaa vaikuttaa siihen, että mikä siellä se esiintyvyys on, koska jostain syystä, mitä ei ihan tarkalleen, tähän ei ole mitään viisasten kiveä lopullista vastausta, että miksi näin on, miksi siinä se sukupuoliero on, niin sitä ei ihan täysin tyhjentävästi siihen ole osattu vieläkään vastata, osittain johtuen siitä, että tämmöinen masentunut mieliala on todella semmoinen määritelmä jo mukaan ja diagnoosinkin puitteissa hyvin niin kuin moninainen, että kun katsotaan sitä diagnoosikriteereitä, että milloin voit saada masennuksen vaikkapa diagnoosin, jos ollaan niin, niin pahasta päässä, että saa diagnoosin ihan, niin siellä on niin 80 suunnilleen erilaista vaihtoehtoa, kombinaatiota, millaisilla oireilla se voi saada. Niin toisin sanoen, että jos sanotaan, että kaksi ihmistä on vaikkapa masentuneita, niin on ainakin 80 eri tapaa, ihan tunnustettua tapaa, millä tavalla he voi olla masentuneita. Niin siinä on aikamoinen moninainen lähtökohta siihen, että mikä sekoittaa sitä pakkaa, kun sitä käsitellään ja tutkitaan ja ihmetellään, että mistä tässä nyt on kyse. Se on semmoinen liukas saippua vähän. Mutta todella niin kuin tämän takia niin tämä asia syytä tässä huomioida jollakin tavalla, niin todellakin meidän yksikkö, hyvin, hyvin naisvaltaista, siellä on vähemmistö, tuollainen kuudesosa suunnilleen vaan miehiä, siellä itse asiassa oli semmoisia, missä oli aika lailla 50-50 tämä osuus, mutta todellakin tämän ilmiön takia, mikä tuossakin todetaan just tämä, että se esiintyvyys on isompaa naisilla, niin lähdin karsimaan sieltä pois, että semmoiset, että mitkä on hyvin niin kuin jopa niin kuin miesvaltaisia, joita löytyi niitäkin, tai sitten lähellä sitä 50-50-tilannetta, niin otetaan ne pois sieltä, jotta se ei sitten sekoita sitä. Se tulkitaan, että ollaan samankaltainen sukupuolijakauma siellä niin kuin yksikössä. Niin silloin tällä niin kuin raakkauksella, että jos on alle 65% naisia, niin heitettiin pois, että okei, että ehkä ne tässä toimisi, mutta kun halutaan olla varmoja, että on niin kuin samankaltaisia yksiköitä, niin
tässä tapauksessa tämän näkökulman suhteen, niin todellakin jokaisen asian suhteen niin ei ole niitä sukupuolieroja siinä ilmiössä olemassa. Tässä asiassa nyt se sattuu olemaan kohtalaisen voimakas ja semmoinen selkeä ja toteen näytetty, niin mennään tällä tavalla. No, mutta sitten toinen asia tässä näin, niin on tämä näin, mikä tietysti vaikuttaa, niin tämä läheisapu ja sosiaaliset tekijät, totta kai vaikuttaa, se on aivan selkeä, jos ajatellaan mielialaa ja muuta, niin sosiaalisilla tekijöillä on väliä monellakin tavalla, niin se on syytä jollakin tavalla huomioida. Niin tässä näin, mikä löytyy tietokannasta, niin että kuinka iso osa yksikön asiakkaista saa vain ammatillista apua, että omaiset eivät niin kuin siihen millään lailla osallistu, niin tässä se on aivan huiman korkea, voi sanoa, tuo 91, niin kuin tuo osuus, siis se on todella niin kuin korkea, ihan siellä, että siellä ei oikeastaan monta yksikköä voikaan olla, ihan tuon takia, kun se on lähellä 100, mitkä olisi niin kuin ylempänä, mutta ei siellä myöskään samaa tasoa kauhean monta ollut, niin kun siellä oli sellaisia, missä se oli hyvinkin matala tuo lukemat, omaiset selkeästi osallistui paljon siihen hoitoon myös itse, niin odetaan ne pois sieltä, koska se on päivän selvää, että se hyvin todennäköisesti silloin monellakin tasolla se vaikuttaa siihen asiakkaan mielialaan, että käykö siellä omaisia, käykö siellä muita kuin hoitajia paikalla. Jotenka otettiin pois sellaiset taas, että jotta ei kaikki oteta siellä pois, koska tämä oli niin poikkeuksellisen korkea tämä osuus, 91, jos se olisi otettu hyvin lähellä tätä lukua olevia, niin paljon mitään ei olisi jäänyt jäljelle, voisi olla, niin kuin, että suunnilleen kaikki olisi karsiutunut pois sieltä, niin vähän tuollaisella kevyemmällä kädellä just, että jos nyt on alle 60, niin sitten otetaan pois sieltä paljon niin kuin omaisia tuossa, niin tuolla raakkauksella. Ja nyt sitten, niin katsotaan sitten vielä, että mitä meille on jäänyt jäljelle tähän vielä alusta, että mitä on otettu huomioon, niin arkisuoriutuminen tasattu, mielen kautta kognition toimiminen, ajattelun toimiminen, terveyden vakaus huomioitu, välinetoiminnot, puhelimet ja vastaan, miten niitä käytetään, suunnilleen samaa tasoa, sukupuolijakauma suunnilleen samanlainen, ja se, että paljonko omaiset auttaa tai ei auta, suunnilleen samanlaisella tasolla, niin tässä ollaan jo sitten päästy todella hyvään vertailutilanteeseen. Ja nyt sitten, niin mitä jää käteen, niin on se, että niin kuin sanoin tuossa alussa, että niitä oli semmoinen 300 niitä, kaiken kaikkiaan niitä keskikokoisia yksiköitä siinä, niin nämä tekijät huomioimalla, niin tämän meidän yksikön lisäksi, niin sinne on jäänyt jäljelle 11 yksikköä, siis 300 on päädytty 11. Niin tässä nyt haluan voimakkaasti nostaa esille nimenomaan sen, että niin kuin tavallaan just se, että jos katsotaan vain sitä yhtä lukua, vain sitä alakuloista mielialaa, niin teillä on todella 300 vaihtoehtoa siellä, että oho, tämähän on hyvin niin kuin erilainen kuin nämä, ja tämä on ylempänä kuin nämä muut, juu, kyllä pitää paikkaansa. Mutta tavallaan, että jos me huomioidaan se, että ollaan niinku samalla viivalla monen ulottuvuuden suhteen, niin se, että mikä yksikkö me siellä valitaan, että vertaillaan vähän, että mitäs nämä nyt on tehnyt toisin, niin meillä onkin yhtäkkiä vain, ja tämä huomioiden voitte olla eri mieltä siitä, että onko nämä ok, nämä rajaukset, mitä tässä on tehty, että onko se liian löysiä, liian tiukkoja, mutta silti tämä huomioiden niin on jäljellä vain 11, eli niistä 300, niin 11 on kelvollisia tällä, mitä äsken esittelin, niin olemaan riittävän niin kuin samanlaisia meidän yksien kanssa. On aika pieni luku, ei ole kuin näin ajattelee. Sitten jos just miettii sitä, että on joku tuttu tai kaveri tai ystävä jossain toisessa yksikössä, toisessa kaupungissa, ja jos osuus on näin, että jos 10 vaikkapa, kun tuossa nyt rajattiin niihin 11 tai vähemmän, niin 10-200, niin se on semmoista 5% luokkaa, jos ajattelee, että sattumanvaraisesti valitaan yksikkö, että se olisi niinku sen sopiva vertailupiste, reilu tavallaan meidän yksikölle, niin et se on niinku hyvä itse kunkin tavallaan miettiä, että jos joku työskentelee kaksi ihmistä toisessa yksikössä, niin voidaanko me niinku vertailla meidän asiakaskuntaa, niiden tilannetta, niinku kuinka hyvin keskenään siinä, että mites teillä, mites meillä, vai
kun tämän niin kuin huomioi, niin onko niin kuin syytä miettiä vähän ensin, että onko tämä näiden tuttavien, ystävien, muiden yksikkö, niin onko se loppujen lopuksi, onko se reilua sanoa, että täällä nyt tehdään hyvin ja täällä huonosti? Onko kaikki vaikuttavat tekijät huomioitu niin hyvin sillä tasolla, kun ne pitäisi huomioida? Se on tässä ihan ydinkysymys. Mut niin, sitten tässä tämän päätteeksi, niin kun mihin lopputulemaan tässä tultiin, niin nyt tämmöinen uusi kysymys tässä, joka tässä tuonne seinälle toivon mukaan saadaan näkyviin, niin tästä näette, pystytäänkö teidän mielestänne teidän yksikössä, jos ajatellaan sitä hyvän mielen syntymistä kautta ylläpitämistä, niin pystytäänkö sitä tukemaan teidän mielestänne siellä hyvin, niin taas laittakaapa sinne tavallaan, että mitä mieltä asiasta olette teidän näkökulmastanne, minkälainen tilanne siellä on teillä. Täällähän voi olla sekä kotihoidosta että ympärivuorokautisesta, mutta tämä onkin tämmöinen poikkileikkaus nyt siitä, että millainen tilanne täällä teidän mielestänne on niissä yksiköissä, missä olette. Näin niin kuin alustavasti ei näytä. Alustavasti ei näytä yhtään niin kuin pahalta tilannetta. Nopeasti tuonne kertyy vastauksia. Voisi näin niin kuin ennakoida, että jos ei ihan ihmeitä tapahdu, niin tuo ei tuosta keikahda vahvasti ainakaan toisinpäin tuo tilanne, että tässä niin kuin itsellä nousee mieleen se, että siinä aluksi, kun todettiin se, että kuinka hyvä mieli asiakkailla on, niin se oli siinä keskivaiheella, että no jaa, että toisaalta, vähän ei niin kuin sinne hyvän eikä huonon puolella, siinä niin kuin keskivaiheella jossakin, ja sitten samaan aikaan, niin, että ollaan sitä mieltä, että on niin kuin hyvä tai aikamoisen hyvä niin kuin mahdollisuus tukea sitä hyvän mielen syntymistä, ylläpitämistä, niin tämähän on erittäin mielenkiintoinen kysymys, että jos keinot on hyvät, te koette selkeästi niin miksi se ei ole tavallaan ylempi se lukema siinä, niin se on ihan mielenkiintoinen tässä semmoinen mietinnän paikka tässä näin, että olisi ihan mukava kuulla se, että miksi sitten se on siellä keskivaiheella, että mitkä ne syyt on, mitkä siihen vaikuttaa, että se ei ole siellä melko hyvässä tai erittäin hyvässä se asiakkaiden mieliala. Et selkeästihän tästä voisi päätellä, että keinoja on ja mahdollisuuksia on, niin se olisi sitten ylempänä, mutta näin ei ole. Tietenkin siinä on monia syitä, vaihtelee taas yksilöittäin, mutta selkeästi teillä olisi varmaan näkemyksiä siitä, mitä ehkä voidaan tässä sitten vielä jossakin vaiheessa kuulla. No niin, palataanko nyt vielä sitten takaisin tuossa, että aletaan olla hyvin tässä yhteenvedon puolella pikkuhiljaa, vielä pikkasen tässä näin, niin tavallaan tämä tässä, niin kun puhutaan siitä niin kun mielialasta, niin se, että sinne jää ulkopuolelle näitä, mitkä tekijät tuossa huomioitiin, niin tavallaan se, että mikä vaikuttaa mihin, niin tavallaan mitä me niin kun huomioidaan siinä. Tässä on tavallaan tämä ongelma, että jos ajatellaan otetaan tällä vaikka tästä listasta noin ensimmäisen toi yksinäisyys ja eristäytyminen ja vastaava, niin ne on siitä ongelmallisia, että tavallaan, että jos ne tavallaan huomioidaan siinä rajauksessa, niin ne tavallaan on sitä samaa asiaa, että jos sulla on tämmöinen masentunut alakuloinen mieliala, niin se tuppaa johtamaan siihen, että kokee yksinäisyyttä ja eristäytyy ja muuta tavallaan, että se on niin kuin hyvin kaksisuuntainen, se on vaikea sanoa, että kumpi on johtanut kumpaa, että koska sekä se, että alakuloinen mieliala johtaa eristäytymiseen, ja toisaalta eristäytyminen voi johtaa niin kuin alakuloiseen mielialaan, jolloin se on hyvin niin kuin semmoinen hankala vyyhti se, että kumpi nyt on se, joka on ollut ensin, vai onko ne ollut samaa aikaa, kulkeeko ne niin kuin ne vahvistaa toisiaan, miten ne menee, se on taas hyvin semmoinen, siinä pitää tuntea ihminen erittäin niin kuin hyvin, mikä se tilanne on, mutta mahdollisuuksia on se, että se on hyvin sekava se,
se vyyhti, siihen ei ole yhtä selkeää vastausta. Ja sama juttu sitten noiden tavallaan niin kuin lääkitystenkin suhteen, niin etenkin noin psyykepuolen mielialaan vaikuttavat lääkkeet, niin on tavallaan siinä on niin monenlaista käytäntöä, siis että paikoin, tiedän sen ainakin itse, niin niitä käytetään tavallaan myös niin kuin ennaltaehkäisevästi, eli tavallaan vaikkapa, että jotain masennuslääkitystä voidaan käyttää ehkäisemään, ettei masennusta ainakaan tulisi, tai toisaalta sitä voidaan käyttää, että kun masennusdiagnoosi on saatu, niin annetaan masennuslääkitys, jolloin tavallaan siitä, että käytetäänkö, onko niin kuin masennuslääkitys päällä, niin voi olla yllättävänkin hankala päätellä sitä, että mikä se niin kuin itse se mielialan taso on, koska tavallaan, että se voi olla hyvä tai huono, jos lääkitys toimii, se voi olla hyvä, tai jos sitä käytetään ennaltaehkäisevästi, se voi olla hyvä. Toisaalta, jos lääkitys ei toimikaan ja sitä käytetään, niin se voi olla korkea lääkityksestä huolimatta. Se on hyvin semmoinen sekava vyyhti sen lääkitysten suhteen. Ne ei ole suoraviivaisia ne yhteydet. Ja sama juttu siis noi käytösoireet ja muut vastaavat on tietenkin taas niin selkeä semmoinen juttu, että totta kai mieliala vaikuttaa käytökseen, joten tavallaan mitä jos niitä aletaan sieltä rajaamaan pois, niin tavallaan mikä vaikuttaa, mihin kumpi oli ensin, kumpi on vaikuttanut kumpaa, miten ne kulkee käsi kädessä toisensa kanssa, niin on tämä on niinku semmoinen hyvin tavallaan tärkeä, erittäin tärkeä kysymys miettiä myös siellä jokapäiväisessä työssä tavallaan se, että onko täysin varmaa, voinko sen sanoa, että A on aiheuttanut B, vai voisiko se olla niin, että se meneekin niin kuin toisinpäin, tai voisiko se olla, että se on kaksi suuntaista, että ne kumpikin koko ajan vaikuttaa niin kuin toisiinsa. Että voidaanko siitä syystä, mikä aiheuttaa mitä, niin sanoa kuinka varmasti mitä. Tämä on ihan semmoinen keskeinen asia, mitä tavallaan aina pitäisi pitää mielessä oikeastaan jokaisen ilmiön suhteen, kun me ajatellaan intuitiivisesti, että tämä on aiheuttanut tämän, niin voidaanko me oikeasti sanoa niin, että onko se niin, että me epäillään, että se on niin, me uskotaan, että se on niin, vai voidaanko me aidosti sanoa, että me tiedetään, että se on niin. Siihen on nimittäin pitkä matka siihen, että me tiedetään, että se on niin. Niin, sitten vielä tässä niin kuin loppujen lopuksi sitten tämä näin, että yksiköt ja asiakkaat on hyvin, hyvin erilaisia, niin myös nuo syyt ja seuraukset, ja tavallaan, että tuntekaa se asiakas, se on teille varmaankin, sitä toitotetaan koko ajan ja joka niin kuin tuutista, mutta ilman, että se tausta nimenomaan, missä se asiakas on ollut aikaisemmin, se on niin iso tekijä tavallaan tässä justiinsa tässä nykytilanteessa, minkälaista polkua pitkin se on tullut siihen nykytilanteeseen, ilman sen tuntemista, ja historian tuntemusta niin voi jäädä hyvinkin paljon ja jääkin hyvin paljon sinne pimentoon. Ja se tässä niin kuin myös niin kuin opiksi. Ja tässä nyt vielä olin tällainen hienosti laittanut tämän näin, että tällainen niin kuin vielä, että teillä on omenoita, teillä on appelsiinia, nämä on aina kivoja, nämä tämmöiset helmät ja muut vastaavat. Niin jos te haluatte miettiä, että miten omenapuita hoidetaan, niin älkää lukeko ohjeita appelsiinipuista. Silloin menee aika pahasti pieleen luultavasti, että ne luultavasti kuolee pystyyn ja sitten ihmetellään, miten tässä näinkään viet, kun noudat ne ohjeita, niin ei ihan mennyt niin kuin piti, niin samanlaista samanlaiseen. Ja tietoa on hyvin paljon teillä yksiköissä, RAI-tietoa kumuloidaan, me keräämme sitä, me käytämme sitä, vaatii aikaa, työtä, kärsivällisyyttä, huolellisuutta, käyttäkää sitä, noudattakaa sitä, menkää sen mukaan. Tehdään yhteistyötä, mietitään yhdessä, viisastutaan ja kehitetään. Se siinä loppuyhteenvetona. Sitten ei minulla muuta kuin, että kiitoksia ja jos on jotain kysymyksiä, niin voidaan vastailla. Täällähän on kaiken näköisiä ilmeisesti tullut kaikenlaista tähän näin, niin lähdetään tästä sitten eteenpäin vielä. Niin. Kiitos Kim. Viestiseinä on jotenkin aktivoitunut, tämä on hieno asia. Joo, selkeästi siellä on. Ja se, mitä tuossa bongasin äskettäin, niin oli kysymys siitä kommunikaatiosta ja siitä, että miten niin kuin kuulo ja huonokuuloisuus vaikuttaa siihen, että miten me saadaan selville asioita ja tavallaan myös se, että osataanko me niin kuin ammattilaisina ottaa riittävästi huomioon sitä, että voi olla kuulossa ongelmia. Se on ihan totta, kaikki aistimme. Voisin sanoa, että puheenjohtaja itse on
tässä hoitotyön ammattilainen, niin osaat varmaan oman vision, miten itse koet sen aistien rajoitukset, niin miten itse sen olet nähnyt? Että mä näen sen jotenkin niin, että sehän ei ole asiakkaan ongelma, vaan se on meidän ongelma. Mm. Että jos hän ei tule ymmärretyksi tai hän ei kuule sitä, mitä me sanotaan, niin meidän pitää miettiä ratkaisuja sitten siihen ja ottaa sitten näitä kuulolaitteita ja myös että se, että me opiskellaan niiden käyttöä ja niitä käytetään myös, että se ei ole vaan sellainen. Ja se vaatii myös ehkä sitä hoitajalta, että me kannustetaan sen käyttöä. Ilman muuta. Ei tunnu välttämättä kivalta korvalla ja näin poispäin, mutta se, että se edistää tätä yhteistä kanssakäymistä. Niin, asiakaslähtöisyys. Kyllä, juuri näin. Okei. Tämä on hieno asia, että tämä kuulo on nyt tullut tähän, koska se on niin kuin kommunikaatio ja tavallaan, että asiakas tulee ymmärretyksi ja me tullaan ymmärretyksi asiakkaalle. Hmm. Ja olisiko tässä kohtaa mahdollisuus ottaa vielä sellainen, kun mehän huolehditaan aina toisista ihmisistä ja ollaan huolissaan toisten ihmisten mielialasta ja hyvinvoinnista, niin jos me otetaan tähän kohtaan sanapilvikysymys. Saadaanko me toimimaan? Siellä. Se on vielä tyhjä pilvi. Ja ajateltiin sitä kysyä teiltä, että mistä teille tulee hyvä mieli. Ja voitte laittaa vaikka yhden sanan kerrallaan siihen viestikenttään, ja sitten se alkaa rakentaa tänne meille seinälle sanapilveä. Ja sitten me nähdään, katsotaan vielä saadaanko päivän päätteeksi tai sitten myöhemmin niin vielä yhteenvetoa, mutta se lähtee tässä rakentumaan. Ja tosiaankin otsikko, osoiterivi on tämä stm.scream.io/rai. Ja mielellään sillä tavalla, että on niin kuin yksi asia per vastaus. Mäkin haluaisin kirjoittaa, mutta mä nyt seison täällä. Idea on se, että mitä isompi teksti on, niin sitä enemmän se on tavallaan niitä asioita on painotettu. Se elää koko ajan. Perhe on saanut aika paljon kannatusta. Lapset, musiikki, ystävät, aurinko, suklaa. Nyt tuo siirti onnistuminen. Tai niin kuin maali liikkuisi koko ajan, kun koittaa lukea näitä. Koirat, kesäloma. Joku on iloinen, kun yllättää onkin paljon rahaa tilillä.
Jos tätä pilveä nyt katsoo, tähän elää koko ajan, mutta jos ajatellaan meitä niin kuin ihmisinä, niin me ollaan yhtä lailla erilaisia kuin meidän asiakkaat ovat keskenään erilaisia. Että tämä on niin kuin hyvä merkki myös siitä, että näin monia asioita löytyy, mistä tulee hyvä mieli. Ja sitten taas toisaalta, voisiko ne olla kohtuu samanlaisia asioita, mihin ehkä niin kuin asiakkaillakin saattaa tulla hyvä mieli niistä asioista. Tämmöistä harjoitustahan voi esimerkiksi työpaikallakin tehdä ja miettiä sitä, että jos niin kuin oman itsensä kautta ja laittaa itsensä siihen vaikka asiakkaan asemaankin, niin voi lähteä miettimään sitä asiaa. Perhe, lapset, ystävät, musiikki, aurinko, luonto, koirat, työkaverit, terveys nousee, onnistuminen, rakkaus, nauru, liikunta. Okei. Tämä oli hyvä katselmus tässä vaiheessa. Me voidaan palata tähän sitten vielä myöhemmin. Ja sinne voi kirjoittaa nyt vielä hetken aikaa sitten lisää.